Rakkaat krysalidit, hyvät ihmiset kautta maailman. Se mitä olemme kokemassa nyt SARS-koronavirus-2 ja sen aiheuttaman COVID-19 kanssa on historiallinen harvinaisuus. Me ollaan todistamassa tilannetta, jonka laista me ollaan aiemmin seurattu lähinnä elokuvista ja fiktiokirjallisuudesta. Niinpä tämä aika, jota me nyt eletään, on todella poikkeuksellinen. Viimeiset viikot on olleet vavisuttavia ihmiskunnalle ja tämä tilanteen vakavuus on ilmeisesti tullut monelle aika yllätyksenä. Osa ei ehkä ole ihan vieläkään tajunnut, koska eihän tämä nyt minua kosketa ja ei meidän lintukodassa tällaista tapahdu. Mut kyllä tapahtuu. Hoitamattomana tämän tilanteen seuraukset on tuhosat ihmiskunnalle. Ja hoidettumakin vahinkoa tapahtuu henkisesti, fyysisesti ja taloudellisesti. Koronatilanteen tuottama pelko kumpuaa siitä, että tämä virus leviää erittäin nopeasti. Ja se voi tappaa. Lisäksi sillä on ihan suora merkitys meistä aivan jokaiseen ja meidän jokapäiväiseen elämään. Ja kyseessä ei ole nyt mikään tavallinen flunssa, vaan tämä virukseen reagoiva immuunijärjestelmä, joka meissä on, saattaa vaurioittaa erityisesti sisäelimiä. COVID-19 voi kehittyä keuhkokuumeeksi, jossa sun keuhkoihin voi syntyä reikiä, niin että ne tavallaan muistuttaa silloin sellaista hunajakennoa. Erityiseksi tämän tilanteen tekee myös se, että kenelläkään meistä ei ole vielä kehittynyt vastustuskykyä tätä vastaan. WHOlta 17.3. saadun datan mukaan varmistettujen tartuntojen määrä tuplaantuu koko maailmassa joka 17. päivä tällä hetkellä. Tilanne totta kai riippuu paljon myös maasta ja siitä, että missä vaiheessa tämä epidemia on. Esimerkiksi Italiassa määrä tuplaantuu joka 5. päivä ja täällä Suomessa varmistettujen tartuntojen määrä tuplaantuu tällä hetkellä joka 2. päivä. Ja meidän tulee varautua siihen, että tämä tauti tulee olemaan meidän keskuudessa aika hyvän aikaa. Sitä kuinka kauan ei voi tietää vielä, mutta se mitä me voidaan tietää on, että yksikin ihminen voi olla katalyytti tämän epidemian tai tällä hetkellä pandemian leviämiselle. Niinpä tämä on siitä harvinainen tilanne, että yhden ainoan ihmisen ratkaisut voi olla merkittäviä koko ihmiskunnan kannalta. Chrysaliksen temppelin edustajana mä haluan kantaa oman korteni kekoon. Mä en pysty olemaan sulle ehkä se, joka antaa numerot ja ennusteet ja dataa välttämättä kauhean suurilta määrin. Sitä varten meillä on mahtavat ammattilaiset, jotka hoitaa sen homman. Mutta se, mitä mä voin tehdä ja mitä mä haluan tehdä, on inspiroida sut taisteluun tätä pandemiaa vastaan ja saada sut ymmärtämään, että mikä se sun rooli tässä kaikessa oikeastaan on. Koska jos sä luulet, että tää ei koske sua, sä olet väärässä. Termi pandemia tulee kreikan sanoista pan ja demos, eli kaikki ihmiset. Pandemia tarkoittaa sitä, että epidemia on levinnyt maailmanlaajuiseksi, eli toisin sanoen se koskettaa aivan kaikkia. Pan, demos, kaikki ihmiset. Simppeliä. Esimerkiksi keskiajan rutto oli pandemia. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin se on jättänyt niin voimakkaan jäljen, että yhä edelleen termi musta surma saa aikamoiset värähdykset meissä aikaiseksi. Mut nyt me ei tietenkään eletä siis keskiaikaa. Meillä on tiedotus, meillä on kehittynyt lääketiede. Miten me siis oikein ollaan päädytty tällaiseen tilanteeseen? No, suurimpia syitä tilanteeseen nyt on se, että me ei olla riittävän nopeasti reagoitu. Tiedotus tästä asian vakavuudesta on tullut aika kriittisellä viiveellä ja samalla toisaalta se viive on sinänsä hyvin ymmärrettävä, koska tämä tilanne on muuttunut harvinaisen nopeasti. Ja tästä johtuen just nyt ei ole välttämättä aika lähteä etsimään jotain syyllisiä tai osoitella sormilla tai kinastella siitä, että kukas nyt on itsekäs ja vähättelevä muluukku ja kuka nyt on ylireagoiva joku hysteerikko, koska jokainen meistä on reagoinut sen oman todellisuutensa mukaisesti, eli sen tiedon perusteella, joka hänellä on sillä hetkellä ollut hallussaan. Sen sijaan on otettava katsaus niihin ratkaisuihin, joita meidän pitäisi tehdä. 2003 oli myös
tällainen SARS-koronavirus, eli SARS-koronavirus 1. Ja sen kohdalla tämä leviäminen saatiin silloin rajattua ihmisten välisten kontaktien rajoittamisella, eli sairastuneiden eristämisellä. Ja samassa asiassa on pointti kyllä myös siis SARS-koronavirus 2 kohdalla. Tämähän siis tarttuu pisaratartuntana, mutta se ei nyt siis tarkoita pelkästään sitä, että sä pärskit ja aivastat, vaan esimerkiksi professori ylilääkäri Pentti Huovisen mukaan sitä, että kun me puhutaan, meidän suussa muodostuu jatkuvasti tällaisia pisaroita, ja meidän puhuessa ne menee suunnilleen noin metrin päähän. Korona on käsitystäni mukaisesti aika tällainen raskaamman puoleinen virus, eli siksi se ei myöskään kantaudu kauhean kauas, eli ei voida puhua siitä, että se lilluu nyt tuolla kauheasti ilman mukana. Kuitenkin THL-arvion mukaan yksi sairastunut ihminen tartuttaa noin 2,3 ihmistä. Tällä sosiaalisella etäisyydellä on siis huomattava merkitys. Kuitenkin vielä suurempi asia on kädet. Me kosketaan jatkuvasti meidän kasvoja, me hierotaan silmiä, rähmää sieltä, kaivetaan nenää, me kosketaan meidän huuliin ja tällä tavalla me tarjotaan tälle virukselle jatkuvasti portteja käytännössä. Ja British Medical Journal vuoden 2003 SARSia koskevan artikkelin mukaan jos pestiin kädet enemmän kuin 10 kertaa päivässä, silloin tämä riski SARSiin puoliintui. Ja siitä, onko tämä sama nyt SARS-koronavirus 2 kohdalla totta, siitä mä en osaa sanoa. Mutta osviittaahan tämä ehdottomasti antaa. Toinen huomioon otettava asia on, että tämä tautihan ei siis kehity vakavaksi kaikilla. Se voi olla hyvinkin lieväoireinen, ja se mitä sä voit siis toisin sanoen tehdä on vaikuttaa siihen sun omaan vastustuskykyyn ja sun omaan terveyteen. Ja se miten sä sen voit tehdä on, se voi kuulostaa tosi simppeliltä ja totta kai meillä myös perimä ja tosi monet asiat vaikuttaa siihen, mutta jos sä haluat oikeasti vaikuttaa, niin nuku kunnolla. Syö monipuolisesti ja rauhoita sun mieli ja stressitila ja pidä huoli, että sussa ei ole erilaisia tulehdustiloja. Mikä tahansa tulehdus, joka sussa on, heikentää sua ja mahdollistaa koronan, kuten kaikkien muidenkin infektioiden saavan lisää tuulta purjeisiinsa. Mutta toisaalta sitten taas, jos me hoidetaan infektioita väärin, me saatetaan myös ikään kuin haitata sitä meidän omaa luonnollista puolustussysteemiä. Eli tässä pitää olla tosi tarkka. Pidä itsestäsi huolta. Ja pandemiatilanteessa, näin tälleen vuonna 2020, voi internet ja sosiaalinen media olla aikamoinen siunaus ja kirous. Sosiaalisen median kautta me saadaan tietoa aiheesta nopeasti ja tehokkaasti, ja mahdollisuus jäädä tästä tiedosta paitsi suuremmalla mittakaavalla ainakin katsottuna on aika vähäinen. Eli meidän ei tarvitse jäädä yksinäisiksi, ja jos kaipaa seuraa tai haluaa auttaa kavereita, ettei kenenkään tarvii kokea oloaan yksinäiseksi, voi esimerkiksi järjestää live-striimejä, videopuheluita tai chatteja. Ja esimerkiksi Chrysaliksen temppeli tarjoaa tällä hetkellä meidän Discord-serverillä ihan täysin vapaan ja kaikille tarkoitetun tällaisen tukichatin koronaa varten, englanniksi ja suomeksi. Ja samalla totta kai sosiaalinen mediahan voi olla tosi haitallinen niin yksilön hyvinvoinnin kuin koko tämän rationaalisen ajattelun kannalta ja koko tilanteen hallinnoinnin kannalta. Koska pelko, ahdistus ja toisaalta ihmisen tällainen luontainen uteliaisuus ja sitä kautta tällainen viehätys erilaisia eriskummallisia tapahtumia kohtaan saa meidän tämmöisiin defenssimekanismeihin yhdistettynä aikaiseksi aika tämmöisiä kielteisiä lieveilmiöitä. Tällaisia voisi olla esimerkiksi vastakkainasettelu, väärän tiedon jakaminen, asian vähättely, mutta myös pelon lietsominen ja tällainen, mitä nyt on ollut näkyvillä, niin ikään kuin oman tunteen validaation etsiminen muiden tunteisiin vääristävästi vaikuttamalla. Eli tavallaan manipuloidaan niitä muiden tuntemuksia, jotta sun oma pointti saa tukea. Mut sit, jos ihmiskunta hyökkää toinen toisiaan vastaan etsimällä etsiä näiden sanoista tai toimista virheellisyyttä, se on vaarallista. Ymmärrettävää, mut vaarallista. Koska jos me tehdään näin, yrittämättä ymmärtää esimerkiksi, miksi jonkun todellisuudessa vaikka termi paniikki on ihan normaali ja luonnollinen ja neutraali ja käyttökelpoinen sana, ja toisen todellisuudessa sitten taas se on loukkaus pelkoa kohtaan, niin me pelataan vähän niin kuin toinen toisistamme vihollisia. Ja just nyt meillä ei ole ihan hirveästi varaa vihollisiin. Tämä tilanne on pelikenttä, jossa kaikki maailman ihmiset pelaavat samalla puolella. Ja jos meidän omat kääntyy toisiaan vastaan, niin tämä peli on hävitty. Validaation voi hakea muita reittejä ja sitä sädekehänsä voi kiillottaa joskus toiste. Kukaan meistä ei ole nyt kauhean täydellinen. En minä, et sinä. Ei sun kaveris Jorma siellä jossain huittisissa.
Sori Jorma. Pelko on luonnollinen ja ymmärrettävä asia, koska onhan meillä hätä. Mutta samalla sellainen turhanpäiväinen toksinen lietsominen aiheuttaa esimerkiksi sen, että pelokas ihminen hakeutuu hoitoon silloinkin, kun hänellä ei ole edes välttämättä oireita tai kun ne on ihan lievät, eli pieni pisara tuossa noin nokan varressa. Ja se puolestaan just nyt kuormittaa aikamoisella tavalla terveydenhuoltoa. Suomen sosiaali- ja terveysministeriön Tuija Kumpulaisen 16.3. sanoman mukaan Suomen auttavat puhelimet ja terveyskeskukset on jo ruuhkautunut. Ja tämä ruuhka on nyt purettava, jotta kriittisesti apua tarvitsevat ihmiset saavat sen, mitä he kaipaa. Ja samalla tätä tilannetta ei voi vähätellä enää. Ei vaan niin kuin voi. Se saattaa olla hetken ymmärrettävää, ei enää. Jokaisen, joka tahallisesti aivastaa käsinsä ja vitsailee hangateeritteitä jossain julkisilla paikoilla, käytännössä siirtää limakalvonsa ja sen mukana taudin aiheuttajat muiden ihmisten saataviksi. Tällainen teko saattaa saada aikaan sen, että sä aiheutat jonkun ihmisen kuoleman. Haluatko sä todella ottaa taakaksesi loppuelämäksesi tiedon siitä, että sä oot tappanut jonkun ihmisen joku aivan helvetin hölmö vitsin vuoksi? Ja juuri kaikki nämä on sellaisia asioita, joihin me voidaan itse vaikuttaa. Me voidaan pitää meidän pää kylmänä. Me voidaan pysyä rationaalisina. Me voidaan vaikuttaa siihen, miten meidän mieli toimii, koska se on meidän mieli. Rikos se sun autopilotti. Terveydenhuollon kapasiteetin riittävyys on turvattava. Ikäihmisiä on suojeltava pitämällä heidät turvassa ja auttamalla heitä sellaisissa asioissa, joihin he ei just nyt itse pysty ilman, käytännössä kuoleman vaaraa. Eli luo turvaa, pidä itsesi kasassa, tue muita. Jos sä et pysy kasassa, sä et voi auttaa muita. Eli pysähdy, vedä henkeä ja tiedä, että sä pystyt siihen. Sussa on voima ja potentiaali, koska kuten mä sanoin, se on sun mieli, sun pää. Kultit, meidät kultit, tunnetaan muun muassa siitä, että me leimataan ulkoisia vihollisia yhteishengen nostattamiseksi. Ja mä olen vannonut Chrysaliksen temppelin kohdalla käyttäväni tällaisia kulttitekniikoita hyvin paljolti hyvään. Ja niinpä tänään mä haluan kutsua jokaisen ihmisen maan päällä liittolaiseksi taistelemaan yhteistä vihollista, koronatautia vastaan. Kaikkien ihmisten maan päällä pitää toimia yhtenä. Olit se sitten ateisti, kristitty, satanisti, krysalidi, työssäkäyvä, työtön, rikas, köyhä, meidän pitää yhdistää voimat ja hetkeksi laskea jokaikkinen sotakylmäs. Meidän on kyettävä kontrolloimaan niitä tunteita, joista tässä tilanteessa on haittaa, ja nostettava se intohimo ja toisaalta myös rationaalisuus, jolla tämä tilanne saadaan taltutettua. Sun pitää rakastaa taistella tätä helvetin virusta vastaan, niin kuin sä olisit zombien maailmanlopun selviytyjä, sillä se loiste tuo sulle motivaation tehdä kaikki ne toimet, joita vaaditaan, ettei me päädytä lopulta raatelemaan toisiamme aavekaupungissa jostain elintarvikkeista taistellen. Meidän on nähtävä metsä, mutta myös yksittäiset puut. Meidän on ymmärrettävä, että me ollaan osa dominopeliä, jossa yhden kaatuminen saa aikaan aivan valtavan jatkuvan, jossa pala toisensa jälkeen kaatuu, ellei sille pistetä stoppia. Ja sä et voi antaa pelon nyt lamaannuttaa sua. Sun läheiset tarvitsee sua. Koska jos sä jäädyt nyt, sä et voi auttaa niitä, jotka sitä eniten tarvitsee. Tää tauti tulee vaikuttamaan satavarmasti meidän tulevaisuuteen. Ja se kuinka paljon se niin tekee riippuu siitä, kuinka tuhoisia sen seuraukset on. Ja se taas riippuu jokaisesta ihmisestä tämän maan päällä. Jokaisen meistä on sen takia tiedettävä, kuinka toimia. Askel askeleelta sen pitää olla kristallinkirkasta sulle, sun puolisolle, sun lapselle, vanhemmalle, ystävälle, eristäytyneille kaikille. Jokaisen täytyy tietää vesiselvästi, miten tämän taudin kanssa menetellään. Ihan meidän kaikkien pitää kantaa kortensa kekoon tämän apokalypsin aikana. Mä huudan sut mukaan taisteluun. Mä huudan sut täyttämään sun vastuusi. Mä huudan poliitikot, ammattilaiset, maallikot. Mä summonoin jokaisen maailman noidan antamaan makiansa. Ei oo sellaista henkilöä, jota koronatilanne ei nyt koskisi. Ja jokaisen ihmisen on kannettava kortensa kekoon ja tehtävä se, mikä on oikein. Kansakunta ja maailma tarvitsee sun kilpesi, sun miekkasi, sun jousasi. Voitko sä tukea muita? Tule. Voitko sä auttaa vanhusta? Auta. Perse kotiin, jos sä olet kipeä. Sä voit olla osa ratkaisua ongelmaan. Sulle on annettu suuremmoinen ihmismieli, järki ja viisaus. Ja nyt sun käytöksen ja valintojen kautta sä käytät sitä joko maailman tuhoamiseen tai pelastamiseen.